Suomen EU-kansanäänestyksestä on tänä syksynä kulunut 20 vuotta. Miten EU näkyy sinun elämässäsi, vaatteista aatteisiin? Jaa kanssamme niin arjen helmet kuin kurjimmat EU-byrokratiat. Avasiko EU ovet Eurooppaan, töihin, kouluun? Auttoiko yhteinen raha tekemään kauppaa? Oliko EU:lla sananvaltaa siinä, miten rakennat, mitä syöt, puet päällesi tai ostat kaupasta? Vetikö se mukaan paperisotaan vai tuki oikeuksiasi? Kismittääkö vai hymyilyttääkö? Lähetä meille kuvia, tekstiä, ääntä tai videota. Palkitsemme eniten tykkäyksiä saaneen sisällön iPad Minillä. Lisäksi muita kivoja palkintoja. Jaa kanssamme EU-elämässäsi.